samaan aikaan amiksessa mukaan. Oi, voi jätsikari näköistä. No. Joo. En siis huomenna Marko oli meidän luokalla. Joo. Tiedät tapauksessa. Joo, kyllä me vähän joo. Siihen aikaan sitten on sitten tää nyt on niinku tää, nyt on aika miehekäs ote. Yrityskoulussa. Se on se laatutuote. Joo. Aika jännä, toi nimittäin toi liekki näet tähän siniseltä tähän kameraan. Aika vielä. Katsotaan liekki, se on sininen. Tuommoisessa hommassa. Joo. Pöydän näkö.